Silkkiturkki, ruususuu, pieni kissa krumeluu. Pieni kissa istuu aatoksissa. Miettii kissa krumeluu, missä on se suuri puu. Jossa niin kuin omenoita kasvaa hiiren penikoita. Puuta kun vain ravistaa, niin 100 hiirtä putoaa. Niitä sitten hotkimalla söisi pienen sienen alla. Kissa krumeluu, pieni ruususuu. Joo, eikä paljon kiinnostanut jarrutella nyt porojen kohdalla. Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant closer to the reservation. Defunct the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time I want to be. Morjes, päästiin Venäjälle 2-3 tunnin tummilallin jälkeen. Pyhä elossa. Homo pahoinpitelyskoa, niin ei tullut. Ei Me ollaan Venäjällä. Aika oikeesti, mä olin äsken niin varma, että me ei päästä tuosta tullista läpi. Joo, ei me päästiin kaikki aseet. Tää on venäläinen tie. Joo, nyt löytyi se venäläinen tie. Nyt mä tiedän mitä se Maxim tarkoitti. Mä en niinku tajunnut, että tässä on niinku alamäki. Sanoppa radio, että ei tuu rinnalle. En tiedä, on tässä jonkunnäköinen pito vielä. Ei jumalauta. Joo, nyt mennään ihan luisuun. Tuo tulee perään Joonas. Hiasta niin paljon kuin pysty. Tää on ihan luisua. Me liuutaan kans ihan. Joo, sanot kaikki vittu peliin. Kaikki peliin. Ne tulee kontti. Ne tulee kontti. Mut tulee kontti ihan anytime tuolta. Jos niitä katoaa vähänkään enemmän pitua, niin ne on meidän konttisia. Talavirenkaita varmasti muillakaan. No ilmiselvästi Aivan puistahan tämä tulee tämä homma. Joo, ei ainakaan niinku. Peleko musta ja ikävän näköistä ottaa maan. Nyt sulla on pojat Venäjällä. Mukavan lohdulta. Kerta kaikki. Hirveet Venäjäistä on ollut piestä. Mitähän tämä ei päältä näkyy. Voitte laskea mäkeä kesärenkailla. Autolla. Mä en tiedä missä kepissä mä roikkusin. Ratissa vai vittu käsijarrussa vai vaihempupissa vai? Seuraava reissu voisi suuntaan etelän länteen, mutta Mustanmäessä. Tossa on Jeesus. Montchegorsk. Jätkät hei, Montchegorsk. Joo. Kaljakioski oli siinä. Sinun lasit eikä. Suomessa ei ole se sekuntiakaan. Kato tuo se kaljakioski. Tuommoisessa ei ole sekuntiakaan lasit ehjänä Suomessa. Täällä mafia pitää huolella uudestaan. Todennäköisesti. No niin! Paskiaiset. Omo. Otetaan vittu. Alkaa nukkua. No traumaattinen päivä. Selvisin kaikkein helpoimmalla tullista ja vaikka ja mitä. We drink beer and eat fish, it's normal. Tää on niinku kunnon kalajärkytä.
We never drink all the alcohol. We drink and eat. Drink, eat. It's normal. In Finland, it's most... In Finland we alcohol. Only alcohol. Yeah, in Finland we alcohol. Big fish, salmon, red fish. Red fish. Red fish. This is Red skin. Meat, not skin, meat. Salmon. Salmon. Lohi. Lohi. Salmon. Lohi. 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 Kyllä se on komiksessa niin. Tämä arvoikin taas. Venäjälläkin on aurinko. Kannattaa jättää vain. Joo, siellä mäen päällä sitten käännytte vasemmalle ja laskeudutte tänne kaupunkiin alas. Käännytte vasemmalle ja laskeudutte tänne kaupunkiin alas. Mäen päällä. Noin. Nyt käännyttiin alas, ollaan tulossa alaspäin. Okei, jatkatte sitä tietä vaan, laskette alaspäin ja alaspäin ja liikennevalloissa vielä, niin liikennevalloistakin menette suoraan. Kiitos, toista. Kyllä, katsoo venäläisiä tepsiä, oi jumalauta. Gott weiß, ich will kein Engel sein. Vihollinen. Erst wenn die Wolken schlafen gehen, kann man uns am Himmel sehen. Wir haben Angst und sind allein. Gott weiß, ich will kein Engel sein. Me ollaan tässä ryhmitetty puolustukseen tämmöiseen joen kanavan ylityspisteille. Vihollinen torjuttiin äsken ja nyt odotellaan seuraava. Siinäpä se.
kerettiin pelata 1,5 tuntia ja tuli huutoa ja täytyy lähteä pelipaikalta. Sotilaat vastassa. Meillä on... No, saa nähdä mitä tapahtuu. Paikallisella poliisin asemalla. Annan ilmeisesti sakot. Ihan jees. Все мои братья исчезли.